vasen patsalle. Suomi on maailman onnellisin maa, niin kauan kun kaljaa saa. Niin kauan kun kaljaa saa. Talouskäyrät laskus ja Viagra on loppu. Kotikoulu eläintarhas tyhjä säästöpossu. Autotallin avatessaan tuoksuu hieman kiljulta. Moikka ja tervetuloa uuteen Suomi Bike Lifein videoon. Tänään me testaan 10 eri urheilulajia. Mennään heti ekan pariin. Ekana testis jalis. Aika tosi helppoa. Kaikki tietää. No niin, tässä on seuraava urheilulaji. Eli pyöräily kautta neuleminen. Eli maakiekko. Nyt on tammikuu. Kohta on marraskuu. niin tää oli 4. urheilulaji jo. Joo, 4. Seuraavaksi koristaa. Tollanen grippi. Koristaa. Mitä me kaikki 3 harrastetaan? Me kaikki 3 harrastetaan koripalloa siis. Mä oon MY10 ja mä oon MY10 ja nuo on MY12. Mitä te harrastatte? Niin. Laittakaa kommentteihin, mitä te harrastatte. Ja sitten karhupaskat vai kobrat. Niin. Joo. Ja pistäkää kommenttiin, että koripallo vai jalkapallo. Jos joku Teemu Pukki laittaa sinne, että jalkapallo, niin mä kyllä ymmärrän. Mutta jos joku random tyyppi laittaa sinne, että jalkapallo, niin mä en ymmärrä. Sinne pitäisi pistää varmaan Kobe Bryantin ja LeBron Jamesin. Seuraavaksi. Joo. Markkooria. Tää siis Lapua Villepuistossa. 6200 lapua. Vuorossa. Kiipeily. Mä pistän aina tän kuvaamaan puun. Oiko sydän tykittää tuosta juoksusta vieläkin? Eikö sille? Kontille! Joo, mun päälle. Mitä? Apua! Joo, ei kyllä. Mä voin kiipeillä, Joo. Oota, mun pitää löytää siinä jalan. Katkekaan nää. En mä tiedä. Mennään, pystytään täällä.
Jänis. Topiaksen kaksoisolento. Joo, tuohon puhuu. Ai ihan. Joo, ei onnistu. Okei, no niin, eli seuraavan lajin. Tänään parkourataan tää seuraava laji. Mennään ensin vähän tänne päin. Sitten Joel rupeaa juoksemaan. Sitten se menee vesilätäkän yli. Menee puskan taakse. Ei meekään. Menee tielle. Juoksee, menee puskan taakse. Menee aidan yli. Hyppää aidan yli. Eipä muuta. Siinäpä. Ja kuvaajakin tuli aidan päälle. Kato tänne. Mene siihen silleen mä pääsen. Eikö silleen? Kontille! Kontille. Kun täs pitää... Kaveri jänis. Tää meni pian. Tänään parkourataan tää seuraava laji. Mennään ensin vähän tänne päin. Ja sitten hyppää aidan yli. Eipä muuta. Siinäpä. Ja kuvaajakin tuli ajan päälle. Mä lopetin sen videon vahingossa.